Moi. Moi. Moi, Mikä sinun nimi? Emilia. Sinä? Mea. Lotta. Kumpi on parempi? Kissa tai koira? Koira. Sinä. Kissat. Koira. Koira. Okei, kun sinä olet heräsit, sinä olet mies. Mitä sinä haluat laittaa oksipäivä? Ai kun mä oon mies. Joo. Pukeutuu hyvin. Siis mikä se oli, että jos sä oot mies, niin mitä? Kun sinä olet heräsit, sinä olet mies. Ei tuttu. Mitä sinä haluat laittaa? Tehdä. Kysy noilta aika. En mä tiedä. Elää mun elämää. Sinä. Käyttäytyä hyvin. Kun sinä osaa matkalippu, mihin maa sinä haluat matkaa? Kreikka. Kreikka. Joo. New York. Niinku Amerikkaa, mutta New Yorkiin spesifi. Japani. Japani. Okay. Mitä on lempiruoka? Sushi. Aivan sama sushi kanssa. Kaikki sushi. Tosi hyvä. Okei, oksipäivä, Niin. sauna tai oksipäivä kanssa poikaystävä? Ai mä oon poikaystävä. Joo. Ostaa kukkia. Eikö siis, et sä tiedä sun poikaystävän kaa vai et mitä? Ai mitä? Et mä oon I'm a boyfriend. Joo. Minä sanon sulle, kumpi on parempi? Niin. Oksipäivä saunassa tai oksipäivä? Sun poikaystävän kaa. Poikaystävän kaa. No mulla ei oo tosiaan poikaystävää, niin saunassa on. Tyttöystävä. Ja tyttöystävän kanssa. No niin, kiitos paljon. Saadaanko me?